Tänään meillä on vieraana Mikko Oksanen. Mikko on tällä hetkellä Espanjassa. Mä en tarkkaa paikkaa tiedä, mutta Mikko kertoo kohta teille, mitä Mikko tekee Espanjassa. Me tunnetaan tuolta startup-piireistä, niin kai voi sanoa. Ja sen pidemmittä puheitta sä saat kertoa meille, että kuka sä oot ja mitä sä teet. Joo, moi vaan kaikille. Mun nimi on siis Oksasen Mikko ja olen Lyyli AI-nimisen yrityksen perustaja, toinen perustajista ja toimitusjohtaja. Ja mitä teen täällä Espanjan Fuengiroalassa, niin osan vuodesta olen täällä oleskellut. Pieniä pätkiä silloin tällöin ja joskus vähän pidempiä pätkiä. Karussa pimeyttä ja ehkä välillä vähän kylmääkin se Suomen maasta. Mutta se totta kai myöskin se, että me tehdään AI-startuppia, jossa on vahva fokus myös kansainvälistymisessä, niin Espanja on yksi niistä mahdollisista kohdemaista, mihin meidänkin palvelua voidaan tulevaisuudessa viedä. Mistä päin Suomeen sä oot kotoisin? No, ihan alun perin mä oon Keski-Suomesta, Keuruun suuresta kylästä. Joo. Jyväskylän vieressä on pieni kylä, mutta niin Mikkelissä Itä-Suomessa sijaitsee firma ja siellä mun kirjat ja kotini tällä hetkellä on. Mikkelissä? Mikkelissä. Okay. No niin, joo, mä en tiennyt, tämä yhteys ei ole ollut. Meillähän on mökki ihan Mikkelin lähellä. Nyt kaikki tietää. Okay. No niin. Tuttu ja tärkeä paikka itselle. Siellä tulee kesällä vietetty paljon aikaa. Hei, Mikkeli on yksi niistä mainioista kesäkaupungeista. Kyllä, juuri yksi Suomen parhaista. Kerro, kuinka kauan sä oot ollut yrittäjä? Oletko ollut yrittäjähenkinen koko elämäsi vai onko tämä uusi juttu? Joo, olen ollut yrittäjähenkinen koko elämäni. Tämä on mun toinen oma yritys. Oppini tähän työntekoon on saanut meidän perheyrityksestä. Meillä on Keski-Suomessa semmoinen, kai ei enää pienikään on, mutta matkailu- ja kuljetusalan yritys. Ja itse en ole siis siinä millään muotoa aktiivisesti mukana muuta kuin hallituksessa advisorina. Mutta siellä on nuo kesät aikanaan tullut vietettyä sitä kautta tuo oppityönteko ammennettua, niin voisi sanoa, että hyvinkin yrittäjähenkinen on aina ollut. Ja tosiaan yksi pöytälaatikkofirma tuossa jo oli ennen tätä nykyisen firman perustamista, mutta osaan myös tehdä palkkatöitä, on niitä tehnyt suurimman osan työurastani. Oliko edellinen yritys myös startup-yritys? Ei sinällään, se oli semmoinen yhden miehen konsulttifirma, kun ei keksinyt, että mitä muuta tekisi, niin aloin myymään sitten itteeni. Okei. Mutta sä oot ollut palkkatöissä paljon, niin onko se sitten jonkun idean takia lähtenyt yrittämään jonkun hyvin vahvan idean takia, vai onko siellä ollut joku, että sä oot kaivannut jotain vapautta, mahdollisuutta matkustaa, ja sitten miettinyt, että mikä se olisi, mitä sä voisit lähteä rakentamaan. Mikä tuli ensin? No ehkä se siis halu vaikuttaa siihen, että mä haluan sitä omasta työstä jää itselle. Että en halua tehdä töitä vaan toisille. Se on ollut se lähtökohta aina. Kyllä kaikessa palkkatöissä ja muissa on ollut aina sitten insentiivinä myös se, että se työnkuva voisi mahdollistaa sitten etenemisen ja mahdollisesti ehkä joskus jotain omistusjärjestelyä tai ainakin siitä yrityksen menestyksestä nauttimisen. Että se ihan aidosti omalla työpanoksella pystyy vaikuttaa siihen, että mitä sitä hommasta jää käteen. Ja sitten mulle on tosi tärkeää se, että pystyn muokkaamaan sitä omaa työn sisältöä, työn mielekkyyttä ja sitten sitä tapoja, miten mä teen työtä. Että en muista, milloin viimeksi multa olisi tunteja mitattu työssä. Nyt varmaan joskus opiskeluaikana on mitattu sitä läsnäoloa ja sen jälkeen kaikki työ, mitä on tehnyt, niin on enemmän mitattu niissä lopputuloksissa, mitä saan aikaiseksi. Siitä tykkään kyllä tosi paljon. Kyllä, joo. No miksi Lyyli syntyi? Mistä sen tarve tulee? Lyyli syntyi viime keväänä semmoisessa ajanhetkessä, että oli työpöydällä kaistaa miettiä, että mitä kaikkea ongelmia sitä haluaisikaan ratkaista. Ja pohjautuu siis siihen, että edellisessä palkkatyössäni olin tämmöisen Proxion nimisen yrityksen asiakkuusjohtajana ja istuin meidän johtoryhmässä vastaten myynnistä ja markkinoinnista ja strategiatyöstä ja sitten myös viestinnästä. Meillä oli 200 henkeä ja 7 toimipistettä 2 eri maassa oltiin ja piti viestiä suomeksi ja englanniksi ja välillä vähän viron kielelläkin. Ja, niin se aiheutti semmoisen kokonaisuuden, mitä oli aika hankala hallita semmoisella 1,5–2 resurssilla, mitä meillä suurin piirtein oli viestinnässä käytössä. Ja sitten viime keväänä, kun oli semmoinen hetki, että pystyin miettimään vähän, että mitä kaikkea uutta sitä pitäisi pystyä luomaan tulevaisuudessa, mitä sitä haluaisi isona tehdä,
niin sitten rupesin pohtimaan niitä ongelmia, mitä olisin tarvinnut joskus, että olisi ollut ratkaista ja mitä nykyään pystyisi tekoäly kenties ratkaisemaan. Mä olen ollut semmoinen tekoälyn puolesta puhuja ja aktiivinen käyttäjä jostain vuodesta 2022. Heti kun ChatGPT-maksullinen tilaus tuli saataville, niin otin sen käyttöön, rupesin testailemaan. Ja Tepon eli oman tekoälyni kanssa sitten aloin juttelemaan keväällä, että mitäs kaikkea ongelmia tässä on ollut. Ja sitten tämä viestintäidea nousi siitä sitten vähän erilaisena siinä ensimmäisessä pohdinnassa. Ja sitten kun sitä vähän aikaa jalostin, niin tuli sitten ajatus, että tämä olisi oikeasti semmoinen, että jos tämmöinen työkalu olisi silloin ollut käytössä meidän viestinnässä, niin meidän liiketoimintayksiköt olisi saanut huomattavasti tasapuolisempaa ja monipuolisempaa viestintää. Ja sitä ongelmaa mä lähdin sitten niin kuin pohtimaan, että nyt niin kuin aika on kypsä rakentaa tämmöinen työkalu, että se on mahdollista. Okei. Kuinka iso tiimi teillä on? Meillä on 2 perustajaa tällä hetkellä, eli minä ja sitten Laitisen Veikko, joka on mun CTO, ja Veikon mä löysin viime keväänä, kun Veikon isoveli on mun hyvä ystävä nuoruusvuosilta, ja ihan muita asioita soiteltiin ja kyseltiin kuulumisia ja parannettiin maailmaa, niin hän sitten mainitsi vaan, että pikkuveljestä, että on lähtenyt sitten niin kuin urheiluuran jälkeen koodariksi opiskelemaan ja sitten päätynyt aika nopeasti sitten tuon tekoälyn kanssa koodaamaan kaiken näköistä. Niin sitten mulla oli tämä ajatus siinä vaiheessa niin kuin sillä tasolla, että mä itse yritin opetella Visual Codea käyttämään, että mä osaisin itse kirjoittaa koodia ChatGPT-avulla ja sitten tämä ajatus syntyi, oli päässä muivassa, niin äkkiä otin sitten Veikon saman pöydän ääreen ja hän innostui kyllä kovasti sitten ideasta ja halusi lähteä mukaan firmaa perustamaan, niin perustettiin yhdessä sitten, olisiko ollut huhti-toukokuuta, kun me laitettiin paperit firmasta sisään viime keväänä. Joo. Niin, eli te olette vähän nuorempi firma kuin me. Mä en nimittäin, mulla ei ihan ollut päivämäärät selvillä, että oletteko te ollut pidempään vai että Joo, ei. 4 kuukautta nuorempi. Mä tiesin, että me ollaan vähän nuorempi jo. Ja. Kesäkuussa me saatiin sitten PRHlta paperit. Se oli kesäkuun loppu. Oli aika pitkät käsittelyajat silloin keväällä. Niin joo. Ja nyt virallisesti kai sitten silloin. Joo. Onko teille nyt myönnetty jo tahoitusta? Jotain valtion tukia tai? Tukia meillä ei ole. Eli kehitysavusta. Meillä oli kyllä yksi kehittämishankeavustus, mutta ei puhuta siitä tänään. Joo. Sitä me ei saatu. Okay. Ja lyhykäisyydessään, jos me olisi valmistettu puutavaraa, jota käsittelijä olisi pystynyt käsin koskettelemaan, niin olisi varmaan saatu rahaa, mutta sitten kun meillä ei ollut liukuhihnaa eikä toimistoa ja me tehdään tappiota ensimmäisenä vuonna, koska me haetaan niin voimakasta kansainvälistä kasvua, niin ne ei ollut niin hyvät luvut, että semmoisia olisi EU-rahasta saatavilla. Mutta meillä on onneksi hyvät suhteet sijoittajia ollut alusta lähtien, eli me saatiin Redstone VC lähti meille pääomasijoittajaksi sekä Expion Oy, ja Expion on siis Etelä-Savosta myöskin lähtöisin oleva family office, jonka palkkalistalla itsekin on aikanaan ollut, ja sinne on tietysti hyvät välit ollut sitä kautta, ja he innostuivat heti ja lähti tähän mukaan, ja sitten Redstone hallinnoi Etelä-Savon kasvurahastoa, mikä on sitten Etelä-Savon ely-keskuksen ja mikseen ja paikallisten yrittäjien alulle panemaa tämmöinen pääomarahasto, ja sieltä saatiin sitten heidät myös mukaan, ja heidän rahoillaan on nyt tässä päästy tämä alkuvaihe tekemään. Joo. Kiitollinen kyllä näistä rahoitusmahdollisuuksista, kyllä, että tähän vaiheeseen. Joo, kyllä, nimittäin me kaikki tiedämme, no ei kaikki välttämättä, mutta ainakin minä ja sinä, kuinka se voi olla haastavaa, kun rahaa ei ole, mutta kyllä. Silti on kova halu viedä sitä eteenpäin, koska uskoisin. Joo. Niin. Se on juuri näin. Me tosiaan varmaan oltiin hyvää aikaa liikenteessä myöskin, kun ruvettiin keväällä puhumaan ja hakemaan rahoitusta tämmöiselle tekoälyinnovaatiolle, tekoälystartupille, niin sitä oli sinällään niin kuin helppo pitsata minun mielestäni. Ja päästiin nopeasti keskustelussa eteenpäin. Ja tietysti niin kuin itse olen ainakin alusta asti ajatellut näin, että vaikka tässä ehkä aina ajatellut niin, että eläkettä en tule saamaan valtion kassasta, että se pitää tehdä jollain muilla keinoilla, ja tämä nyt on yksi niistä yrityksistä. Niin jos mä tässä saan itteeni tehtyä eläkkeen, se on vaan hyvä asia, että jos siinä joku muukin samalla sitten saa pikkasen rahoilleen vastinetta sillä, että uskoo minua ja meidän ideaa ja meidän tiimiin. Niin, mä otan mielelläni semmoisia ihmisiä mukaan ja annan heille myös sit siivuja firmasta. Juuri näin. Hei, no näytän nyt sitä lyyliä sitten. Joo. Ja sillä aikaa, kun kaivat sitä esille, niin kuvaa lyyliä yhdellä lauseella meille kaikille, jos sä saisit yhden lauseen selittää sen, niin pitchaa lyyli yhdessä lauseessa.
Lyyli on meidän jokaisen henkilökohtainen tai organisaatio oma viestintäassari. Okei. Eli mä uskon, että meillä jokaisella, ketkä haluamme viestiä, syntyy hetkiä, jolloin se pöytä on tyhjä ideoista ja ei meinaa keksiä, että miten sitä sanottaisiin ja mitä sanoisi. Ja organisaatioilla sitten enemmän on se, että ideoita kyllä organisaatiossa on, mutta miten ne kerätään yhteen ja miten varmistetaan yhtenäväinen viestintä läpi organisaation hyvin erilaisista aiheista, vähän ehkä jopa eri kohderyhmille, mutta sitä yhteistä tavoitetta kunnioittaa. Kyllä. Sitä ongelmaa me on lähdetty niin kuin ratkaisemaan. Ja mä ajattelin, että mä esittelen Lyyliä tämmöisen hyvin tunnetun brändin kautta. Eli ja me onboardauksen kautta saa mun mielestä parhaiten myöskin siitä kiinni, että mitä Lyyli parhaimmillaan voi olla. Tämä on toki aina yhtä jännittävää, kun tämän tekee tälleen niin kuin liven, on siis asiakkaan kanssa tai tämmöisessä haastattelussa niin, että mitä tästä sitten syntyy, koska ei itsekään sitä vielä kertaakaan tehnyt. Joo, ja siis mä meinasin tuossa heti alkuun olla silleen, että Mikko, me ollaan nyt Marimekon sivulla, onko se varma, että me ollaan oikeassa paikassa, mutta Kyllä, katsotaan miten tässä käy. Mutta meidän prosessi lähtee siis siitä, että organisaatiolla on tietty tavoite viestinnälle ja tietty kohderyhmä, kelle haluaa viestiä ja tietenkin tone of voice, millä halutaan viestiä. Brändiä kuvaavia adjektiivia on mietitty varmaan toivottavasti monen yrityksen ja vaikuttajan ja asiantuntijan brändikirjassa, eli kun on mietitty, että miltä haluaa kuulostaa, minkälainen haluaa olla, haluaako olla leikkisä vai haluaako olla asiantuntija, vai haluaako olla vakaava, kriittinen, niin jokainen miettii vähän sitä omaa kulmasta. Jos ei mieti, niin se syntyy siinä, jos on toisteinen tapa viestiä. Ja Lyylin mukaan Marimekkoa kuvaavia brändejä on esimerkiksi rohkea, iloinen tai leikkisä, ajaton, luova ja autenttinen aito. Ja itse tälleen nyt kun ajattelen Marimekkoa, niin aika paljon pystyn noista brändeistä, niin noista brändiadjektiivistä yhdistämään Marimekon brändiin. Ja Marimekon tapa viestiä on inspiroiva ja lämmin ja tämmöinen jokapäiväiseen elämään ja sen kauneuteen keskittyvä ja sitten tämmöistä artistista, taiteellista ilmaisua välittävä. Ja Marimekon ulkoisen viestinnän tavoitteet nimenomaan on tuoda inspiraatiota tämmöisiin elämäntapavalintoihin ja tuoda esiin näitä heidän ikonisia suunnitelmia ja siis suunnittelumalleja ja kestävää muotia. Heidän kohderyhmää on muotitietoiset, tyylitietoiset kuluttajat, tämmöiset, mitä nämä sitten on, fanaatikot tai mitä se nyt olisi hyvä suomenkielisiä, kodin sisustajat. Samalla me myös, koska viestinnässä tosi iso osa on sitä sisäistä viestintää, varsinkin kun mennään isompiin organisaatioihin, niin se on vaan niin kuin todella suuressa roolissa, mutta se harmittava usein jää vähän niin se lapsipuolen asema, että mietitään, että mitä se sisäinen viestintä on. Lyyli pyrkii aina lähtökohtaisesti taklaamaan sekä sisäisen että ulkoisen viestinnän tavoitteita ja haasteita. Ja muodostetaan myös niin kuin sisäisten viestinnästä samalla tavalla tone of voice ja viestinnän tavoitteet ja kohderyhmät. Näitä pystyy itse muokkaamaan, eli jos meillä olisi tässä nyt sitten Marimekon viestintäpäällikkö tai viestintäasiantuntija ja hänellä olisi brändikirja siinä vieressä, niin hän voisi lisätä tähän näitä adjektiiveja. Tätä on hyvä myös käyttää vähän benchmarkkina siinä, että onnistuuko se oma nettisivu välittämään juuri sitä sellaista viestintätyyliä ja tapaa ja niitä sanoja ja sitä tunnelmaa ja tunnetta, mitä on sinne brändiin määritelty. Voisiko tämä toimia henkilöbrändin kohdalla? Joo, eli tuossa en näyttänytkään sitä niin nopeasti, mentiin tuo ensimmäinen vaihe, mutta siis tuohon voi laittaa ihan minkä tahansa URLin, eli osoitteen. Sä voit laittaa siihen vaikka oman linkkarifiidin tai Instagram-sivun tai muun vastaavaa ja käyttää sitä pohjana. Tai sä voit skipata sen ja määritellä itse ihan jokaisen näistä asioista. Eli jos ei sulla ole niin kuin selkeää vaikka niin paljon tekstillistä sisältöä, mistä muodostaa brändiadjektiivejä, niin sit sä voit itse kirjoittaa tämän koko tekstin tästä laatikkokerrallaan, mutta me ollaan haluttu helpottaa sitä, koska Lyyli on aika hyvä tässä, että se tunnistaa niin kuin se yrityksen tavan toimia ja viestiä. Sitten mennään eteenpäin. Niin tämä on
semmoinen taas toinen tosi merkittävä steppi tässä kokonaisuudessa, eli annetaan Lyylille esimerkkejä siitä, että minkälaisia viestejä halutaan lähettää. Ja, Tiina Alahuhta on yksi niin kuin, mun suosikkeja nämä suomalaisten isojen yhtiöiden, pörssiyhtiöiden toimitusjohtajista ja on ihan hänen faninsa siinä, miten hän on saanut niin kuin vastuullisen osaksi Marimekon johtoryhmätyöskentelyä. Ja, ja yhtä lailla kuin Armi Ratia ja hänen niin tapa innovoida ja luoda uutta haastavassa markkinassa aikanaan, niin on myös semmoinen niin tarina, mistä itse tykkään tosi paljon. Kyllä. Valitettavasti vaan Tiina ei ole kauhean hyvä tässä omassa sosiaalisessa mediassa niin kuin linkkarissa, mikä on tietysti tämmöinen niin ammattifoorumina. Niin Tiina on yhteyttä. Joo, että hän voisi vähän olla niin kuin aktiivisempi, mutta otetaan täältä nyt esimerkkinä tuolta muutaman vuoden takainen teksti, minkälaisen hän on. Tai joku on hänen puolestaan kirjoittanut ulkoiseen viestintäkanavaan ja annetaan se sitten niin Lyylille esimerkkinä, että tämmöisen viestin hän voisi laittaa linkkariin ja varmaan voisi laittaa Instagramiin tai Facebookiinkin. Ideana tässä on siis se, että annetaan aitoja viestejä, jotka olisi niin kuin organisaation tapa viestiä tai käyttäjän tapa viestiä. Tässähän voisi ottaa sitten myöskin niin kuin Marimekon omia postauksia, eli ei ottaisi Tiina postauksia, vaan ottaisi täältä Marimekon virallisen ulkoisen brändin Tone of Voicen mukaisia postauksia ja laittaisi näitä sitten tänne esimerkiksi. Ja laitetaan tuommoinen nyt sitten vaikka sisäisen viestinnän. Esimerkiksi tässä, eli jos nyt sulla olisi siinä se oma sähköposti auki tai Teams tai muu vastaava organisaatiossa, missä on sellaista viestintää, niin sä voisit laittaa tähän jonkun, minkä tahansa esimerkin sieltä. Sitten mennään eteenpäin ja seuraavaksi annetaan tänne muutama idea, että idea lähde, mistä voidaan hakea ensimmäistä viestintäideaa. Eli mitä Lyyli tekee näillä, niin se ottaa sitten näistä lähteistä, käy tutustumassa siellä olevaan sisältöön ja muodostaa uusia viestintäideoita, jotka nimenomaan on luotu peilaten siihen viestinnän tavoitteisiin, kohderyhmää ja Tone of Voice. Ihan mieletön. Ja tässä nyt sitten esimerkkinä laitetaan niin kuin linkkarisivuja ja Marimekon omat nettisaitit ja Instagramit. Ja tässähän voisi olla esimerkiksi joku alan julkaisu, trendilehti, muotilehti, mikä se toiskaan sitten. Ja sieltä sitten tietyn osion nettisaitti, vaikka mikä tulisi joku image ja sieltä sitten muotiosio voisi olla tässä niin kuin yhtenä idealähteenä. Ja silloin Lyyli kävisi myöskin siellä sivulla tutustumassa sisältöön ja etsisi sieltä ideoita, millä voisi lähteä viestintää tekemään. Ja sitten annetaan pikkasen aikaa sen runksutella ja seuraavaksi hypätään meidän maksumuurista eteenpäin. Mulla on tässä tämmöinen yleinen demotili, mitä mä nyt näytän, ja siellä meillä on käytössä tämmöinen starter, mikä on ihan uusin paketti, mikä tällä viikolla lanseerattiin ja nimenomaan suunniteltu tämmöiselle yksinyrittäjälle, asiantuntijalle, miksei sitten vaikuttajalle siihen oman viestinnän suunnitteluun. Eli viestimäärät ja muut on riittäviä ja se on rakennettu tuon Googlen Gemini 3.0 päälle ja siinä on tuo kuvagenerointi. Eli kaikki mahdolliset työkalut, mitä me tällä hetkellä tarjotaan. Mutta meillä on myös ilmaisversio, missä pääsee testaamaan suurinta osaa meidän toiminnallisuuksista. Mutta tästä kun mennään eteenpäin, niin päästään tähän etusivulle, mikä sitten näyttää, että minkälaisia viestejä esimerkiksi Lyylillä voisi luoda. Tässä nämä 3 uusinta on nyt sitten tuosta Marimekon onboardauksesta luotuja. Ja meillä voi tulla siis ulkoisia viestejä, sisäisiä viestejä tai sitten voisi tulla mixed, eli sekä sisäiseen että ulkoiseen viestintään sopivia. Tästä voi vähän kurkata, että mitä tämä tarjoaa ja nyt esimerkkinä sitten tässä on että Marimekon nettisivujen perusteella tuohon kohderyhmään peilaten ja niihin arvoihin, mitä halutaan välittää, niin voisi olla tämmöinen ulkoinen uutiskirje, mikä lähetettäisiin tällä kulmalla, että Sustainable Future ja Timeless Design. Jos tästä nyt sitten innostuisi, niin nappia likkaamalla pääsee sitten tähän itse luomisprosessiin. Toi on nyt se, mitä me tehdään eri tavalla, tai missä me halutaan olla hyviä. On nimenomaan se, että me tunnistetaan yrityksen tai asiantuntijan tapa viestiä, ja sitten me luodaan siitä pohjautuen niin viestinnän tavoitteisiin ja tyyliin ideoita avuksi siihen viestintään. Eli jos mä käytän itseni esimerkkinä, niin mä pystyn luomaan ilman tätä niin 1-2 postausta linkkariin viikossa. Mutta sitten kun mulla on tullut Lyyli käytössä, niin mä julkaisin 2-3 kertaa päivässä.
Niitä saako jaettu suoraan täältä nyt sitten linkkariin niitä postauksia? Tai, yes, eli tai mihin sitten jatkaa? Tällä hetkellä meillä on integraatioita muutamat auki. Eli me pystyy integroimaan Gmailiin, Outlookiin, Slackiin, Teamsiin ja Linkkariin tällä hetkellä. Ja me ollaan metaverifiointi putki on meillä kesken, mikä tarkoittaa, että meille aukeaa sitten Threads, Facebook, Instagram, ehkä WhatsApp jossain vaiheessa. Ja nuolilla me kuvataan sitä, mihin suuntaan viestit kulkee, eli Gmail ja Outlook on meille idealähteitä. Käydään keskustelua asiakkaan kanssa tai yhteistyökumppanin kanssa siellä Gmailissa, niin sieltä voi nostaa joku hyvä idea, mikä nostetaan viestintää esiin. Tai Slackissa kehityskanavalla me keskustellaan meidän appin kehityksestä, niin sieltä nousee sitten ideoita mun viestintään, koska mun viestinnän tavoitteena on vaikka tästä startup-elämästä viestiminen ja näistä meidän haasteista ja muista. Ja sitten taas toisaalta, kun se on kaksisuuntainen, niin mä pystyn myös luomaan täällä viestejä ja jakamaan niitä sitten suoraan Slackiin. Tätä testitiliä ei ole nyt linkattu mun linkkariin eikä muualle, niin me ei päästä nyt suoraan jakamaan, mutta normaalisti tuosta onnistuu sitten linkkarin suoraan jakaminen. Joo. Kauan sä oot luonnollisesti kouluttanut omaa agenttiasi huhtikuusta asti, eikö vaan, tai ainakin jostain sieltä. Niin, joo, loppukesästä. Joo, mikä on niin kuin tavallaan semmoinen optimaalinen aika, että se agentti alkaa niin kuin puhumaan sun kieltä? No jos sä annat hyvät esimerkit sille heti tuossa onboardauksessa, että etit sinne aidosti 2-3 hyvää sen sun pääkanava. Jos nyt vaikka mun keissiä ajattelee, niin nettisivut, uutiskirjeet ja mun oma linkkarifiidi on ne tärkeimmät. Niin se, että mä oon antanut sinne heti alkuvaiheessa mun hyviä, hyvin resonoivia, minun tavallani kirjoitettuja, eli ei tekoälyn minulle luomia, vaan itse kirjoittamia tavallani kirjoittuja viestejä, niin heti ensimmäiset on hyviä. Että siellä totta kai tulee pieniä juttuja, mitä sä viilaat, ja meillä on erilaisia palauteluuppeja tänne rakennettuna, mistä opitaan, mutta niin jo lähtökohtaisesti ekat on hyviä. Ja tänä päivänä se on varmaan 50% sanat on tekoälyn luomia ja 50% on mun itse muokkaamia, koska mä pidän tärkeänä sitä, että mä luon sen viestin itse vielä uusiksi. Kun me ei yritä korvata viestiä, me ei yritä tehdä mitään tekoälymelua nettiä täyteen, vaan me luodaan ideoita, joita käyttäjä itse jalostaa sitten itselleen sopivaksi, mutta toki me autetaan tässä niin kuin stilisoinnissa. Kyllä. No miten ihmiset ovat ottaneet tämän työkalun vastaan? Ensimmäiset käyttäjät, ketä meillä on tässä ollut, niin ovat hyvin eri tavalla käyttäneet sitä. Eli siellä on osa sellaisia käyttäjiä, jotka ovat ottaneet vaikka puhtaasti se oman linkkarin ylläpitämiseen ja saaneet siitä paljon hyvää palautetta. Sitten meillä on pieniä testejä semmoisesta yhteistyöstä, missä on ulkoinen viestintätoimisto on mukana ja se viestintätoimisto saa sitten ideoita tämän meidän alustan kautta niin se on helpottanut heille esimerkiksi sitä kommunikaatiota sitten asiakkaan ja toimiston välillä, koska heillä on yhteinen platta, missä ne ideat pyörii ja he pystyy sieltä suoraan käydä hakemassa eikä tarvitse pitää mitään kuukausi-ideointipalavereita tai muita, että mitä on tulossa, koska jos siellä käydään keskustelua vaikka tulevasta markkinointikampiksesta, mitä nettisivuille puuhataan, niin viestintätoimisto on saanut sitten infon suoraan alustan kautta siitä, että okei, tämmöinen mahdollisuus. Niin erilaisia mahdollisuuksia on löydetty. Toki sitten kun tänä päivänä on tekoälytyökaluja on todella paljon, sitten myöskin kyvykkyyttä ottaa tekoälyä käyttöön on hyvin erilaisia. Meillähän vaikuttaa tosi paljon se, että mikä on yrityksen tai käyttäjän sen hetkinen tila siinä. Jos hän on itselleen luonut tekoälyagentin ChatGPT:n päälle ja ei kaipaa vaikka sitten semmoista tietoturvallista GDPR-turvallista integraatiota tai luottaa tuohon Shield Actiin, niin uskaltaa käyttää noita jenkkipalveluilla pyöriviä kielimalleja, niin sittenhän meidän palvelu ei sinällään luoda semmoista lisäarvoa, että hänen kannattaisi siihen siirtyä. Ja sitten taas toisaalta, jos et sä ole tähän päivän mennessä vielä ollenkaan tekoälyä käyttänyt, niin sitten tässä vaiheessa voi tulla vähän semmoinen niin kuin too much siihen omaan prosessiin ja se muuttuu vähän liikaa, niin ei pysty myöskään lähteä siihen suoraan niin kuin adaptoimaan tämmöistä uutta työkalua. Et siinä on niin kuin ne meidän ääripäät, missä tällä hetkellä niin kuin
meidän palvelu ei varmaan kohtaa tarvetta, mutta sitten siihen väliin jää sellainen iso joukko ihmisiä, jotka on ymmärtänyt, että tekoälyllä on mahdollista tehostaa tosi monia prosesseja, ja sit prosessi, mitä me halutaan tehostaa, niin on viestintäprosessi, ja siinä me ollaan tänä päivänä jo yllättävän hyvin. Kyllä. Ja siis hei, se syy, miksi me ollaan Mikon kanssa alun perin törmätty, on ollut se, että myös Lyyli.ai hyödyntää affiliate-markkinointia myynnissään, eikö vaan? Kyllä. Eli sulla siellä, joka katsot tätä, on mahdollisuus alkaa Lyylin affiliaatiksi. Ketä olisi teille niin kuin optimaalisin, jos sun pitäisi niin kuin kuvailla tähän joku henkilö, niin kuka olisi se niin kuin täydellinen affiliaatti? No, kyllä mä näkisin näin, että B2B-markkina on meillä kuitenkin se kohderyhmä. Eli jos Affin kohderyhmä on myöskin, tai seuraajissa on paljon B2B-päättäjiä, niin silloin se on meille niin kuin todella mielenkiintoista kohderyhmää. Sinällään meillä ei semmoista niin kuin toimialarajausta tai muuta ole, että on se sitten lakiasiat tai arkkitehtitoimisto tai taiteelliset luovat alat, niin sieltä voi löytyä meille potentiaalisia käyttäjiä. Joten sen puoleen ei semmoista niin kuin toimialarajausta tai muuta ole, mutta se, että se B2B on niin kuin meidän markkina. Ja missä me ollaan hyviä, niin me ollaan tuossa tekstin ideoiden luonnissa, tekstin tuotannossa, ja sitten meillä on tosi hyvä kuvanluontityökalu tuolla sisällä. Eli sitten myöskin tästä kuvanmuotoisia formaatteja suosivat kanavat, niin niihin pystytään niin sitten nettisivuille tai uutiskirjeisiin tai Instagramiin tai vaikka mun omaan linkkarifiidiin, niin mä oon tuupannut kaikki kuvat Lyylille luoden tai Lyylle retusoiden. Se on se, mitä me pystytään tällä hetkellä tarjoamaan, niin sitten siihen tarjoamaan hyvin soveltuvia affeja, niin ne on meille tietysti mielenkiintoisia. Kyllä. Ja teillä, sä sanoit, että teillä on kansainvälinen laajentuminen myös, tavoittelette sitä, niin onko teillä jo niin kuin seuraava kohdemaa käsillä vai mikä ajatus? No mä näen, että meidän vahvuus on tuossa eurooppalaisuudessa, eli meidän kotimarkkina toivottavasti ja tavoitteena meidän kotimarkkina on, että se tulee olemaan Eurooppa. Totta kai me voidaan lähteä jenkkeihinkin jossain vaiheessa, mutta mä uskon, että siellä kilpailu tulee olemaan erilaista ja kovaa ja siellä niin meidän vahvuudet ei välttämättä yhtä lailla erotu. Mutta se, että jos me mietitään Eurooppaa sitten, niin ainahan nämä lähimarkkinat kiinnostaa sen takia, että siellä on niinku kulttuurillisia yhtäläisyyksiä, mutta sitten siellä on myöskin viestintäkulttuurisesti mielenkiintoisia eroja, mihinkä me ehkä osataan vastata. Eli kun me ei haluta tehdä sitä geneeristä tekoälytekstiä, vaan me halutaan, että Lyyli osaa kirjoittaa oikeasti aidosti hyvää vastautta ja puuttelevaa tekstiä. Kun tunnistetaan, että kohderyhmä on vaikka ruotsalaiset B2B-päättäjät, me ymmärretään, että siellä se diskuteeraaminen on tosi paljon tärkeämpää. Eli vastauksia pitää perustella, niin vastauksen keskustelulle pitää antaa paljon aikaa. Ei voi mennä suoraan ehdotuksiin, vaan pitää antaa niin kuin sille keskustelulle ja kahvipullalle tilaa. Niin me ymmärretään tämmöinen niin kuin tässä meidän viestinnällisen sisällön tuottamisessa, niin totta kai silloin meidän kannattaa miettiä esimerkiksi vaikka niin kuin Ruotsia kohdemarkkinana. Ja että se päätöksenteon kulttuuri sen jälkeen on hyvin samankaltainen kuin Suomessa, niin pystytään lähtemään. EU-ulkopuolelta, niin totta kai Englanti on mielenkiintoinen kohdemaa. Sitten Keski-Eurooppa, Välimeren alue, kaikissa omat mahdollisuutensa. Välimeren alueelta, kun tätä ollaan tutkittu, niin tässä on tietysti haasteena sitten ehkä hyvin erilainen B2B-markkina käyttäytyminen kuin Suomessa ja sitten tietysti se, että se vaatii myöskin kielellisesti pikkasen erilaista, kun sanajärjestykset ja muut on hyvin erilaisia kuin sitten taas skandinaavisissa tai noissa sana, jonka nyt unohin, mutta germaanisissa kielissä. Ja mäkin aloin miettiä, mikä anglo joku. Joo. Hei, ootko sä huomannut niin kuin, tavallaan tekoälyn hyödyntämiseen liittyviä eroja Suomi vs. Espanja? Et hyödynnetäänkö siellä enemmän vai täällä enemmän, niin kuin mitään tällaisia vastaavia eroja? No mä uskon, että Suomessa ainakin niin kuin pienissä yrityksissä, PK-yritykset, yksinyrittäjät, mikroyritykset, makroyritykset, niin näissä tekoälyä Suomessa hyödynnetään paljon enemmän. Eli kun täällä monet semmoiset liiketoiminnan ydinprosessit on niin kuin digitalisaatioasteelta vielä niin paljon kauempana kuin Suomi on tällä hetkellä, niin sit siinä tulee. Mutta sitten kun mennään isompiin yrityksiin, niin siellä tekoäly on toki sitten yhtä vahvasti varmasti läsnä kuin Suomessakin. Joo.
Joo, jostain olin lukevinani tämmöisen artikkelin, missä väitettiin, että kehitysmaissa tekoälyä hyödynnetään paljon enemmän kuin sitten täällä meidän first world, mutta mulla ei ole lähteitä, enkä voi sanoa tätä varmaksi, mutta näin olin lukevinani. Joo. Voi olla mahdollista. Niin. Sano, jos joku haluaa tutustua Lyyliin tai kokeilla sitä, niin mistä sen löytää, mitä se maksaa? Joo, eli meillä on erittäin hienot ja helppokäyttöiset nettisivut. Lyyli.ai, osoitteen takaa löytyy siis kaikki informaatio. Meillä on tällä hetkellä tosiaan 3 tilausvaihtoehtoa, eli täysin ilmainen versio, missä saat sen 50 viestiä kuukaudessa ja päästä testaamaan. Siitä ei löydy vielä integraatioita, eikä siellä ole sitä kuvagenerointimahdollisuutta, mutta ne ideat sieltä saat, kuten saisit tuosta maksullistakin versioista, ja sen kanssa pystyt vähän sparrailemaan luonnosta näitä tekstejä. Sitten hinnat alkaen malli on meillä tuo 10 € kuukaudessa tarjouksessa, mikä on kiitos siitä, että pääsimme tuohon Google Cloud for Startups-ohjelmaan, niin pystyttiin rakentamaan. Kiitos. Meille merkittävä tuki, että mikä halutaan sitten jakaa meidän asiakkaille. Rakennettiin tämmöinen starter-malli, mikä on nyt sitten 3 kuukautta alkaen 10 € kuukaudessa. Ja 7 päivän triali siinäkin, eli pystyt ihan velotuksetta testaamaan helposti, että mitä lisäarvoa se maksullinen versio tuo. Ja sitten sen jälkeen 10 kuussa saat käyttöön Googlen uusimman ja meidän mielestämme suomen kielen tuottamiseen parhaan kielimallin. Eli meillä oli niin kuin Clouden Sonnet 4.5 oli pitkään meillä se kielimalli, mikä mitä me tarvittiin ensisijaisesti. Asiakas on aina saanut vaihtaa meillä käyttäjistä, että haluaa käyttää OpenAIta vai Cloudea vai Geminia, mutta nyt kun me tehtiin tämä Googlen markkinointirahan päälle tämä meidän uusin työkalu, niin siellä on sitten tämä Googlen Gemini ja sitten Manual Banana Pro-kuvagenerointi. Siinä tulee sitten kaikki nämä saatavilla olevat integraatiot ynnä muut ominaisuudet myöskin saataville, että mitä meidän platalta nyt löytyy ja mitä uusia ominaisuuksia tuodaan, niin tällä hetkellä ne tuodaan kaikki myös siihen edullisimpaan versioon. Ja sitten kun kaipaat vähän enemmän sitä viestejä ja kaipaat enemmän kielimallivaihtoehtoja, niin sitten meiltä löytyy sieltä se Growth, mikä on 39 € kuukaudessa ja se on sitten jo niin kuin isolle organisaatiolle 1000 viestiä kuukaudessa, niin mulla mä tarviin sen Growthin tällä hetkellä tähän omaa viestintään, niin koska mä teen ne linkkaripostaukset, mä teen lehdistötiedotteen, rungot, mä teen uutiskirjeet, mä luonnostelen asiakassähköposteja, minkä mä yksittäisen asiakkaalle lähetän ja paljon erilaisia kaiken tekstimateriaalia varsinkin. Niin, teen niin Lyyli avulla, niin mulle ei se 250 viestiä riitä, mutta pääsääntöisesti yksin yrittäjän viestintää, jolla ei ole näin paljon kaikkea uutta tuotettavaa, niin se 10 kuussa. Ja se on se 3 kuukauden jälkeen 19 € kuussa, että ei siinäkään vaiheessa vielä kallis vaihtoehto. Joo. Toimiiko Lyyli mobiilissa? Toimii. Meillä oli sen myönnä, että jos joku on käynyt testaamassa, että toi mobiili onboardaus oli vähän huonosti skaalautua vielä pari viikkoa sitten, mutta nyt sekin on korjattu. Toimii tosi hyvin mobiilissa. Toki ollaan startup-bugeja varmasti löytyy, mutta itse käytän sitä tosi paljon nimenomaan siten, että iltapäivällä vaikka lapsia hakiessa, niin siinä kun koulun portilla odottelen, niin laitan sitten otan kännykän käteen ja katson mitä uusia ideoita on siellä. Luonnosta katson sieltä hyvän luonnoksen, pyydän sieltä kuvituskuvan promptin, luon siinä kuvituskuvan, liitän sen siihen julkaisuun, kirjoittelen tekstin valmiiksi ja julkaisen. Eli pystyn tekemään siinä 5 minuutissa sen aikaisemmin 25-45 minuuttia vaativan julkaisutyön, niin kuin kaikki niin kuin miettii sen, että pitäisi miettiä, että kelles mä tämän kirjoitin ja mikä se mun kulma olisi tässä. 5 minuuttiakaan. Ei, kyllä helposti. Joskus menee 2 tuntia, kun miettii, että lähdetään liikkeelle. Mikä idea? Kyllä. Ja sitten se, mikä mä oon huomannut, niin, mikä itsellekin on vaikeaa, mutta se, että pitää muistaa, että viestintä on niin kuin toistamista. Eli jos nyt ajattelet, että Prosperin viestintää, niin kun sinua ja Veeraa molempia tietysti seuraa Prosperin kanavia ja mielenkiinnolla teidän matkaa noin niin kuin startup-yrittäjän näkökulmasta myöskin, niin mullehan tulee viestejä paljon, kun mä seuraan molempia, mutta jos vaikka seuraa teistä toista, niin hirveän tärkeää, mikä itsekin helposti unohtaa, on se, että sitä ydinviestiä olisi tosi tärkeää toistaa. Eli on se nyt sitten se hintaviesti tai arvoviesti, mikä se onkaan. Niin toi tekee mulle ainakin sen, että kun se nostaa uudestaan sen idean, että hei, teet tästä vähän eri kulmalla, niin aivan, että jos mä nyt aikaisemmin tein sen siitä konsultiretkun näkökulmasta, niin nyt mä teenkin sen toimarin näkökulmasta sen sama idean, ja mä sillä tavalla taas tuon sitä meidän arvoviestiä vaikka niin kuin uudelleen omille niin kuin seuraajille. Kyllä.
Joo, me ehdottomasti. Mä tiedän, että Veera käyttää Lyyliä ja mä oon luonut tilin ja mä oon kerran tehnyt jotain, mutta mulla on jäänyt se sitten vaiheeseen, niin aion kyllä niin kuin ehdottomasti nyt ryhdistäytyä ja alkaa hyödyntää, koska siis aikaa menee hukkaan ihan hirveästi näitä julkaisuja. Just kirjoitin aiheesta Googlen toi UCP-juttu, mikä nyt on ollut viime viikon aiheena. Ja kuinka monta kallista 10 minuuttista sitä julkaisua tuossa pyörittelin ja sitten lopulta kyllä julkaisin sen, mutta niin olisin saanut sen ulos muutamissa minuuteissa varmasti. Mutta siis tässähän on niinku, siis kun meidän niinku onboardausprosessi on kuvattu meidän nettisivuille. Ja sitten mä kerron Lyylille, että mä oon nyt kuvannut meidän onboardauksesta englanninkieliselle käyttäjille uuden video. Sen kesto on noin 2 minuuttia. Kirjoita mulle sitä siihen sopivaa skriptiä, minkä mä voin lukea siihen videolle. Mä saan sieltä suoraan skriptistä, mä menen kanavaan tai mihin tahansa muun applikaatioon, syötän sen skriptin sinne, teet tästä niin kuin ääniversio, niin mä pystyn tuottamaan tuommoisen onboardausvideon, mikä olisi aikaisemmin ottanut muuta päivän, niin sitten jossain 2 tunnissa tai 1,5 tunnissa, koska jälleen kerran taas tietää, että mitkä on ne pointit, mitä pitää korostaa, kun se tietää, miten me halutaan puhua. Ja ei tarvitse niin joka asiaa aina ruveta hiomaan erikseen miettiä. Kyllä. Ihan mieletöntä. Lyyli maailmalle. Ja siinä otetaan se meidän tavoite on. Jos sua kiinnostaa Lyylin affiliate-ohjelma, niin on meihin yhteydessä myöskin, niin me kerrotaan siitä lisää teille. Ja tsemppiä ja kiitos ihan hirveästi tästä. Tästä tuli ihan superhyvä ja nyt mä en malta olla jakamatta tätä muille, ne pääsee tutustumaan Lyyliin. Ei mitään, kiitoksia kutsusta, että sain tulla kertoa, ja jos kysymyksiä ilmenee tai joku haluaa ottaa testiin ja pitää olla, meinaa olla vaikeuksia tai jotain, niin kaiken palautelta mielellään vastaan ja autan tietenkin mahdollisissa ongelmissa tai haasteissa tai ihan vaan, jos tykkää, että joku neuvoo vierestä, niin siihen saa multa kyllä varata aikaa, että autan mielellään, saadaan käyttäjiä alustalle ja jengiä tutustumaan meidän ratkaisuun. Niin. Mahtavaa. Kiitos paljon, Mikko. Ei mitään, kiitoksia. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Moi moi. Moi.